Tervetuloa Kissakoti kattilaan. Mennään katsomaan, ketä täällä asustaa. Tässä on Reiska. Reiska tykkää kaikista muista kissoista ja on muutenkin meidän kaikkien lellikki. Reiskalla on, niin kuin näkyy, niin korvat on paleltunut ja tällaiset repaleiset, eli on ollut ulkona ilman kotia. Nyt täällä kattilassa Reiska nauttii muiden kissojen seurasta ja Reiska tykkää myös syödä hyviä herkkuja ja rakastaa hellittelyitä. Mutta mennäänpä katsomaan, ketä muita kissoja täältä löytyy. Tässä meillä on Söpö ja Mustu. Nämä on tullut tänne kissakotikattilaan keväällä 2014. Nämä on sellaisia kissoja, joiden omistaja kuoli. Ja muuten ne olisi lopetettu, niin me otettiin ne tänne odottaa, että ne pääsee uuteen kotiin. Tää Söpö on kuuro, sit siitä lähtee aika kova ääni ja sen takia me toivottavasti ne pääsis omakotitaloon ja nyt tulee poika tänne, et sitä ei saa päästä, sit me ei saada sitä pois. Äläkä sä mene. Tässä on Iltatähti. Iltatähti on tullut vuonna 2014 tänne kattilaan. Iltatähti löydettiin hylättynä asunnosta, kun sen omistaja oli saanut häädön ja kissa oli jätetty yksin. Iltatähti oli tosi arka. Niin kuin näkyy, niin siitä on tullut tosi reipas kissa täällä kattilassa. Ja näistä vaikeuksista huolimatta, niin Iltatähti on nyt tosi tyytyväinen kissa, kunhan vaan pääsisi omaan kotiin. Kissakoti kattila on siis kodittomien kissojen turvakoti ja me otetaan vastaan periaatteessa kaikki kodittomat kissat tästä Hämeenlinnan ympäristöstä. Meidän toiminta pyörii pääasiassa vapaaehtoisvoimin, eli meillä on noin kymmenkunta aktiivista vapaaehtoista ja toivottavasti tietysti, että olisi vapaaehtoisia enemmän tässä porukassa. Meidän rahoitus tulee myös ihan yksityishenkilöiltä, eli meitä ei tue niin kuin kaupunki tai muut. Liian usein käy niin, että tänne tulee ilmoituksia, että on otettu kotiin pari kissaa, unohdettu hoitaa niiden leikkaaminen ja sitten yhtäkkiä kissoja onkin pilvin pimein. Meidän mielestä pitää olla joku paikka, minne voidaan ottaa ne kissat ja etsiä niille ensin uusi koti, että se ainoa vaihtoehto ei ole aina lopettaminen. Isoin haaste on varmasti jatkuva rahapula. Eli tässähän ei tule mitään tuottoa ikinä tässä toiminnassa, että jatkuvasti taistellaan sen rahapulan kanssa. Esimerkiksi eilen tuli sellainen tilanne, että täällä oli semmoinen upea huukokissa, joka oli yli vuoden täällä ja se oli tosi arka aluksi. Me saatiin se täällä kesytettyä ja eilen se pääsi uuteen omaan kotiin. Ja kyllä siinä liikuttuu sitten, kun nämä tarinat välillä päättyy onnellisesti. Pienikin lahjoitus voi auttaa äsken nähtyjä kissoja, eli Reiskaa, Söpöä ja Mustua ja Iltatähteä ja niiden kavereita. Kissakoti kattila on auki vuoden jokaisena päivänä. Tervetuloa tutustumaan meidän toimintaan ja meidän kissoihin.